Onnistunko mä kusettamaan jotain suomalaista tubettajaa? Ootko sä joskus kattonut piilokameravideoita ja miettinyt, että sua noi ei pystyisi huijaamaan? Sä tajuaisit tilanteen heti tai huomaisit sen piilokameran jossain. Nykyään ihmiset on nähnyt niin paljon piilokameravideoita, että heitä on enää mahdoton huijata. Mut mä aion onnistua siinä. Ensimmäisenä pitää valita, että kuka on uhri. Mä pohdin pitkään, että ketä mä voisin vedättää. Sen täytyy olla joku, kenet jengi tunnistaa, mutta myös sellainen, kenellä on omanlainen ja räiskyvä persoona. Ja sit mul klikkas. Mun uhri on Arttu Laitinen. Ara on suomalainen tubettaja, joka on tunnettu sen extreme-tempuista ja etenkin tällaisista uimahypyistä eli kartsoista. Mä oon tuntenut Aran noin 5 vuotta ja Ara on itse luonteeltaan vähän sellainen velmu ja jekuttaja, joten nyt Aran on aika maistaa omaa lääkettään. Nyt sinä ja minä lähdetään kusettaa Araa yhdessä. Tervetuloa mukaan. Jotta tää kusetus onnistuu, mikään ei saa mennä pieleen. Tän takia me tarvitaan master plan. Miten me toteutetaan tää? Tää ei saa olla liian sus tai Ara aavistaa tän heti. Tää ei myöskään todellakaan saa olla mikään tylsä. Boring! Tai muuten tää video on ihan paska. Eli idean täytyy siis olla bangeri, joten me tullaan toteuttamaan operaatio hirveä tarjoilija. Eli suomeksi tarjoilija tulee olemaan ärsyttävä superfani. Me tarvitaan tähän tarjoilija ja sen tarjoilijan on pysyttävä roolissaan, vaikka maailman loppu tulisi. Normaali ihminen ei kykene tähän. No kuka me sit palkataan? Mulla on mielestä tasan yksi henkilö, kuka pystyy vetämään tämän roolisuorituksen. Tähän vaaditaan ammattinäyttelijä. Silja Piispanen. Silja on näytellyt muun muassa Piirityssarjassa ja se kävi aikoinaan Hymypoikien videolla ja sen näyttelijäsuorituksella vedätti mua ja Santeriin niin pahasti, että me toivutaan siitä vieläkin. Silja on siis täydellinen valinta vetää tän rooli. Mun ainoa pelko on, että jos Ara tunnistaa Siljan tuolta vanhalta Hymypoikien videolta, mutta riskejä kartoittaessa mä laskin, että on hyvin epätodennäköistä. Missä me tehdään tää? Stefan Steakhouse, Tampere. Mä vuokraan koko Tampereen Stefan Steakhousen tätä videoa varten. Mä kävin 3D-skannaamassa koko ravintolan ja suunnittelin, mihin kamerat asetetaan niin, ettei Ara huomaa niitä ja ne pysyy piilossa. Tää vaatii sen, että Ara istuu oikeeseen pöytään, tarkalleen oikeeseen tuoliin, muuten tää epäonnistuu. Tän takia mä ohjeistan tarjoilijalle, että ohjaa Aran täysin oikeeseen kohtaan. Ravintolan takahuoneeseen tullaan rakentaa valvontapiste, mistä pystyy tarkkailemaan kameroita. Siellä mä tuun itse olemaan koko piilokameran ajan. No miten me saadaan tuotua Ara sinne ravintolaan ilman, että se haistaa palaneen kärryä? No, anna mä kerron sulle. Aralla on tyttöystävä Nella ja ne on seurustellut jo useamman vuoden ajan. Mä soitin Nellalle ja kysyin, lähtisikö se mukaan tähän vedätykseen. Nella vastasi myöntävästi. Todellakin, ei toi kysymyskään. Ja se kertoi, että heillä on vuosipäivä lähestymässä. Tää olisi täydellinen tekosyy tuoda Ara ravintolaan. Me sovittiin, että Nella kertoo Aralle, että sillä on lahjakortti Stefansiin, mikä sen pitää käyttää pian. Eli Nella ja Ara tulee juhlistaa niiden tulevaa vuosipäivää lahjakortin kanssa. Mut mehän ollaan ravintolassa. Koko juttuhan menee pieleen, jos Ara ei saa ruokaa. Tän takia mä palkkaan Stefansin omat kokit tekemään ruokaa, jotta se ruoka ei paljastaisi tätä. Kela, jos mä menisin tekemään ne safkat. Okei, siellä on kokit ja tarjoilija, mutta jos ravintola on muuten tyhjillään, niin eikö Ara muka soi hälytyskellot silloin? Älä kuule huoli. I got you. Mä palkkaan näyttelijöitä ravintolan asiakkaiksi, eli he tulevat vain syömään. Kelaa mikä duuni. Sulle maksetaan siitä, että sä syöt sisäfilet. Eli siis kaikki, ketkä ravintolassa tulee olemaan, on juonessa mukana. Ainoa, kuka tästä ei tiedä, on Ara itse. Jotta tässä videossa olisi jotain järkeä, meidän pitää kuulla, mitä Ara keskustelee. Meidän pitää siis onnistua salakuuntelemaan sitä. Miten tämä salakuuntelu onnistuu? Me tullaan mikittämään tarjoilija, mutta tarjoilija ei voi koko ajan olla siinä pöydän vieressä. Pöytään tai vaikka pöydän kukkaan mä en uskalla laittaa mikkiä, koska jos Ara vahingossa sattuisi näkemään sen, niin me paljastuttais heti. No miten me sit kuullaan, mitä Ara puhuu, jos mikitetty tarjoilija ei voi olla koko ajan lähettyvillä, pöytiin ei uskalla asentaa mikrofoneja ja kamerat on niin kaukana piilossa, että ne ei yllä nauhoittamaan ääntä. No, mulla on tähän ässä ihassa ja sen sä tuut näkemään silloin, kun H-hetki koittaa. Hei, ja sit olisi aika mennä niihin siisteihin juttuihin. Eli mulla olisi kysymys sulle. Tykkäätkö sä elokuvissa niistä kohtauksista,
vlogauksista, jossa sen päähenkilön nörttikaveri esittelee kaikkia vimpaimia vempeleitä, miten ne tulee käyttämään niiden salasella tehtävällä. No kappas kummaa. Nää sattuu olemaan mun lempikohtauksia agenttileffoissa, joten eihän mekään sit ilman gadgetteja voida tehtävälle lähteä. No mitäs meiltä sit löytyy? Mä tilasin meidän tarjoilijalle tällaisen korvanapin. Tää on aika huomaamaton. Ei varmasti Aratu huomaa mitään. Tän lisäksi mä tilasin tällaiset vakoojalasit. Kuvanlaatuhan muistuttaa pitkälti sen sun Androidia käyttävän kaverin snappeja. Ja tää päivämääräkin on saatu melkein oikein. Mut hei, ajatus on tärkein. Näiden avulla me päästään lähemmäs Araa. Ei mä näytän ihan mun faijan tää lasit päässä. Hei, mitäs tuo meidän katsoja sitten tekee tällä tehtävällä? Ei kai se tuossa nyt tyhjän panttina joudu tuijottamaan. No. Hetkone, eihän nyt vielä pitänyt olla se dramaattinen osuus. Joo, sori Veksi. Mä laitan tästä jotain parempaa. Nyt tulee sun tehtävä, jotta me onnistutaan tässä juonessa. Minä ja Veksi tarvitaan sun apua. Eli mitä sun pitää tehdä? Tilaa tää Veksin kanava nyt saman tien. Koska sitten kun tulee 80 000 tilaajaa täyteen, Veksi arpoo yhdelle tilaajalle Jordanit. Tää sama homma toistuu, kun tulee 90k täyteen. Ja sit kun tulee 100k, broidi, sä et ees halua tietää. Pitäisikö kertoa jo mun katsojille pikku tiiseri? Veksi, äijä heittää mut ihan bussin alle. Joku pikku vihje vaan. Ei paljasteta liikaa. No anna niille nyt tees joku johtolanka. No, sen sä voit vaan niinku arvata. Saattaa olla jotain niinku isoa tulossa. Eli tilaa tää kanava, niin sä oot hoitanut oman osuutesi. Jos sä teet sen ja autat meitä, me onnistutaan huijaamaan Araa. 100 varmasti. Mä oon nyt laittanut tähän meidän masterplaniin niin paljon aikaa ja rahaa, että kaiken on mentävä täydellisesti. Mitä jos Ara tajuu tän heti? Onko tätä edes mahdollista pelata sille, että Ara ei aavistais mitään? Ja sit jos tää sattuu onnistumaan, niin suuttuu Sara mulle. Mitä jos tää ei ole sen mielestä hauska pränkki? Ja sit jos tää onnistuu, niin meneeks meillä välit? Onks mä sit ihan paska jätkä, jos mä menen julkaisee tän? Ja cancelataaks mut tän takia? Sitä mä en osaa vielä sanoa. Se selvii 3 viikon päästä, kun tää päivä viimein koittaa. Vihdoin tää päivä on koittanut. Mä heräsin tänään aamulla ja mä aloin kuumottelemaan, että mä en Sale selviä siellä valvontahuoneessa yksin. Eli Santtu tulee tekemään tämän prankin munkaan. Me tultiin tänne Stefansiin valmistelee kaikki. Asentaa kamerat. Tähän. Rakentamaan valvontapiste. YMS. Ja Nella, Aran tyttöystävä, laittoi just viestiä, että ne on kohta tässä. Joten nyt laitetaan sormet ristiin, että me onnistutaan tässä. Eli mikki. No niin sieltä ne saapuu. Siihen niin. Ara ei tiedä, mihin se on ryhtynyt. Osaatteko te heti tähän alkuun sanoa, että haluaisitteko te jotain juotavaa? No niin katsotaan. Okei, joo. No mä tuun hetken päästä sitten kysymään uudestaan. Jes, tervetuloa. Kiitos. No miten me sitten kuullaan, mitä Ara puhuu, jos mikitetty tarjoilija ei voi olla koko ajan lähettyvillä, pöytiin ei uskalla asentaa mikrofoneja ja kamerat on niin kaukana piilossa, että ne ei yllä nauhoittamaan ääntä? No, mulla on tähän ässä hihassa ja sen sä tulet näkemään silloin, kun H-hetki koittaa. Nyt on aika vetää ässä hihasta. Eilen mä annoin Nellalle viimeiset ohjeet. Mä käskin Nellaa pukemaan pitkän paidan päälle. Miksi ihmeessä mä alan jakelemaan jotain muotivinkkejä? No, kyse ei oo siitä. Ja tämän lisäksi mä käskin, että Nellan on saman tien ravintolaan saapuessaan lähettävä käymään WC:ssä. Nella kävelee naisten vessaan, jossa sitä odottaa meidän kuvaaja Joona. Joona asentaa piilotetun mikrofonin Nellan rintaan ja Nella asettaa myös puhelimestaan nauhoituksen päälle. Kun Nellalla on pitkä paita, Ara ei tuu näkemään tätä mikrofonia. Ja kun nauhoittava puhelin asetetaan pöydälle, se toimii meille varamikrofonina. Nellan pitää kuitenkin asettaa tää puhelin väärinpäin, ettei vahingossa puhelimen nauhoitusmerkki näy Aralle. Nellan puhelin asetetaan älä häiritse tilaan. Eli jos Ara jostain syystä sattuisi ottamaan Nellan puhelimen käteen, nauhoitusmerkin ei pitäisi älä häiritse tilassa näkyä. Sillä välin kun Nella
tilaa mikitetään, niin mä lupasin jollekin mun tilaajille iPhonein ja Pleikka Vitosen. Tässä klipit siitä, kun mä vein ne mun tilaajille. Mä lupasin, ketkä tilaa kanavan, osallistuu iPhone-arvontaan. Piti tilaa kanava ja lähettää mulle todiste screenshottina IG:ssä. Tässä mulla katkesi ääni jostain syystä, mutta voittaja oli Eeva Salonen. Mä tarkastin Eevan screenshotin ja kyllä, hän oli tilannut kanavan. Sitten mä lähdin viemään iPhonea Eevalle. Terve! Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Mutta ennen kuin saat sen, sun pitää todistaa, onko sä tilannut kanavan. Okei, oota, vetää nytkin. Terve! No niin. Se on tosiaan jo. Ensimmäisenä. Tilattu. Tilattu ja kaikki ilmoitukset päällä. Oikein. Hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Ja sit vielä porkkana. Seuraatko muita somekanavia? Saat 50, jos seuraat mua Instagramissa. Niin kuin valmiiksi. Ei saa huijata. Okei. Eli Seuraan. onneksi olkoon. Mitä helää? 50. Oh kiitos. Miten sit TikTok? Ei oo. Ei oo. Miten Snapchat? Sekään ei oo. Aamen. Mut joo, iPhone ja 50. Kiitos kun tilaat. Kiitos. Heippa. Mä lupasin myös, että sit kun tulee 50 000 tilaajaa täyteen, niin yksi mun tilaaja saa Pleikka Vitosen. Ja sen voitti Niko Jokinen. Terve! Siitä. Tuli ihan yllätyksenä. Vielä ennen kuin saat ton, niin vielä pitää todistaa, että oot tilannut kanava. Kyllä. Ja sit mulla on vielä sellainen juttu. Jos sä seuraat jotain muut mun somea, IG, Snapchat tai TikTok, niin saat 50 jokaisesta somesta, mitä oot seurannut. Just teillä aloin seuraan TikTokia. Oikeesti. Eka snappi ja siellä snappi tilattu, 50. Ole hyvä. Seuraavaksi IG. Ai. IG ei oltu seurattu. Ja sieltä TikTokki seurataan. Nice. Siitä 50 vielä. Kiitos. Jaha, pleikkari ja huntti. Nyt tuntuu. Ihan hyvä. Mitä et pelaa? Mä ajattelin varmaan, ei ollut rahaa paljon nyt, niin mä ajattelin ostaa varmaan ihan peli. Varmaan joku Fifan tai NHL. No 100 saa pari peliä. Joo. Kiitos kun tilaat. Kiitos. Nauti pleikkarista. Joo, todella. Moikka. Arasilla otetaanko jotain matikakirjaa? Mitä se kattelee? Kaivaako nenää? Ei ihan. Rapsutti vaan. Nella on mikitetty ja se palaa pöytään. Ara kyllä tuntee Nella läpi kotoisen, niin se on ainut pieni jännitys tässä näin, että mitä jos Ara tajuaakin. Vähän chillimpää asentoa siitä. Ei oo uhkia ympärillä, ei aavista. Ei mäkään oo synttänyt mitään muuta, niin sit mä ehkä rankkaa mitään joku viini heti alle. Oho, Terno yrittää ottaa viiniä, come on. Jos mulla ottaa 300 grammaa tätä Sheenis, oliko se hyvä? Vuosipäivän kunniaksi 300G. Kyllä nois 200 maksaa mikä samalla verran. Ei sun tarvi miettiä liikaa sitä rahaa. Ei nyt sillä, että sä oot laimminpä idit. Nees. Mä oon pitänyt sinne, että menee vaikka vähän yli vielulta. Vähän yli. Kyllä Ara on semmoinen tyyppi, että jos on ilmassa rahaa, niin kaikki käytetään. Joo, ootteko keksinyt jo juomista? Alkuun ei vielä meidän tarjoilija tee susseja juttuja, vaan alkuun niin haetaan tätä luottamusta. Mä luulen, että ihan, onks teillä jotain kuplavettä tai siis jotain vissyä? Joo, kyllä. Mä voisin ottaa vissyä. Saamaan mulle ja... Okei, jes, mä tuon. Me mietittiin, että pitäisikö sen heti aluksi olla tosi ärsyttävä ja innokas, mutta me todettiin, että se on liian sus. Eli aluksi kevyesti käyntiin. Aito tarjoilija. Ja tää tarjoilija kiertää myös muissakin pöydissä. Eli Ara näkee, kun se on jokaisessa muussakin pöydässä, niin tää on kuulkaas vimosen päälle suunniteltu, joten mä nyt vaan toivon, että tää onnistuu. Niin oli Arrolla tällainen podcast nimeltään Vesikauhu. Nyt kun viet vedet, niin sano johonkin vaiheeseen vesikauhu. No se kuulosti hyvältä. Perus sisäpiele pihvi. Tästä tulee kuplavedet, niin toivottavasti vesikauhu. Ootteko te keksinyt jo mitä syötävää ottaisitte? Mä voisin ottaa tän Black Angus. Millä paistoasteella? Medium. Joo. Ja kastikkeena? Toi punaviini. Sopiks se siihen? Otiko se siihen? Joo. Ja sides? Toi uuniperuna, se oli kyllä niin hyvä. Joo. Mitäs sinne? Mä voisin ottaa tää Finnish Tenderloin ja 300 grammaa. Sitten punaviinikastike ja tää on vaikka ihan maalaisranskalais. Ei, sä otit ne viimeksi. Mun on hyvin. Ai, hyvä Nella. Alkaa hyvä väittely. Ja millä paistoasteella se? Joo, medium kanssa. Joo. Yes. Kiitos. No niin. Vesikauhu. Kalfuri. Mä kyllä vielä. Nyt se tulisi. Mä en nänkään ihan sikana. Aivan niin kuin, oliko se ihan oikein? Mitä saada tässä kuppailla, niin saadaan vesikauhu. No sikana. Eikö se oli vaan jotenkin, ei se varmaan sitä silleen. Mutta jottei sikalta heittyä, se oli muutettua. Nee. Ara meni ihan hämilleen. Kyllä mulla oli ihan kymppikin. Laskitko? Ara, kato, kirjanpito menossa vielä. Saaks kaikki rahat käytettyä? Se oli niin hyvä, sun olisi pitänyt ottaa se. Joo.
On hyvää tää. Vesi maistuu paremmat kuin vesikauhuvettä. Ei ollut siellä mun mielestä. Aralla on tälleen, niin kun se on Nellan kanssa, niin sillä on tämmönen oikein matala tämmönen kunnon miehekäs. Niin aika tämmönen seksikäs. Jaa. Kyllä voisi Ara meillekin puhua noin. Voisiko olla jotain? No ei. Tää on huvittavaa, kun Nella tietää, että me kuvataan. Niin sitten jos keskustelut menee semmosiin... Liian henkilökohtaisesti. Niin sitten Nella varmaan yrittää stopata. Kelakko tästä olisi joku parisuuden riita? Niin, ei voi tietää. Se ihmeessä se voi olla. On kyllä möreäinen. Niin joo. Se ihmeessä. Mekin alan puhumaan tälleen jatkossa. Vähän feikkiasiakkaita sieltä lisää. Kaikki näyttelijät. Ja tässä on teille vielä alkuun vähän leipiä. Yes, kiitti. Taas oltiin vähän low key. Ei liian sus. Loistavaa näyttelyä Siljalta. Ei, tää on voimeitsi. Otti saada väärä veitsi. Otti haarukalla. Koope. Täytyy jotenkin kysyä laskuissa siitä, että se hinta tulee. Ei oo niin justiin. En mä halua, että se ihan hukkaa. Ei, toi on niin Araa. Kyllä mä voin maksaa ainakin. Ei. Ihana se miettii Nellan lahjakortti, että Nella ei tarvii maksaa liikaa tästä. Tää on kyllä joulu. Tää 5 vai? Ei tää 5 kyllä on. Luis Capaldi soi ja Ara sanoi, että se on joululaulu. Ei tää joululaulu. No tuli. Missä tää on? Ei tää oo joululaulu. On tää Justin Bieberin joulu. Justin Bieber, joo. Missä tää on? Ei tää edes Justin Bieberin. Ara ei voisi ottaa biisivisaa mukaan. Däbäs molemmilla käsillä. Mä oon aina miettinyt, mitä parisuhde puhuu. Itse on parisuhteessa, mutta me puhutaan niin outoja asioita, niin kiva kuulla muidenkin puheluita välillä. Tässä on ihan stalkeri-fiilis, tiedätkö? Niin salakuuntelet joku. Tuntuu kinda väärältä. Niin tuntuu. Ai, se räppää hurhur disrekkiä. Oh shit. Mä luulin, että mä olin suunnitellut kaiken, mutta nyt tapahtui jotain, mitä mä en osannut ottaa huomioon. Ara on lähdössä vessaan ja tää meidän valvontapiste on vessan vieressä. Vessareissulla Ara saattaa kuulla tai nähdä meidät, joten nyt meidän pitää olla ihan hiljaa, ettei se huomaa meitä. Eikä se tänne näe. Tästä selvittiin säikähdyksellä. Ara ei huomannut meitä. Senkä takia se meni se. Ara meni vessaan vaan sen takia, että se näkee, että missä ruuataan. Okei, vie pelkästään Nellan ruuat ja sano sitten, että sori, mä unohdin sun ruuat kokonaan. Joo, eli tästä tulee Black Angus ja uuniperuna. Oh jee, kiitti. Tilasitko sä tässä samalla jo? Joo. Oota. Sori. Mitä sä otitkaan? Ai niin joo. Joo. Aralla on semmonen slogan kuin Se on pakko tehdä. Se on pakko tehdä. Joo. Mä tuon. No niin, hyvä. Kiitos. Se on pakko tehdä. Voi unohtaa sun ruvat, kun meitä oli vaan kaakkaa. Kuinka vielä sanoa? Ai miten se sanoo? Äsken. Mun kädet hikoontuu. Miten se sanoo? Se on passi päällä. Ai äsken. Joo. Katsotaan tuolla se on pakko. Eli sanokohan se vesikauppaa? Kyllä nyt on tärkeä homma. Joo, pahoittelut oli viemässä toiseen pöytään. No niin, kiitos. Siinä. Kiitos paljon. Nauttikaa. Jop. Mä myötä elän Araa tällä hetkellä, vaikka mä oon ite tämän breakijärjestäjä. Heti informaatio kulkee. Kelle se tekstaa ne? Ninolle. Ihan saleen Ninolle, jep. Ihan varmasti. Miten sä sanot sille? Hei. Mitä sä laitoit silleen? Ara aina raportoi Ninolle ekana, kun tapahtuu jotain. Ei. Mitä sä virnuilet? Kato, kun Ara hymyilee. Yhtä hymy. Joku heitti, se on pakko tehdä. Ara vähän tykkäs tosta noin. Vaikka onkin outoa, niin kyllä se vähän tykkäs. Stefanin työntekijätkin tunnistaa. Haloo. Ei saa mitään kontaktia. Ara meni ihan omiin maailmoihin. Nella vaan, haloo. Ara on flunssa, se voisi laittaa noin valkosipulit nenään. Kyllä melkein vuosi. Melkein. Nyt lähti se mörreääni tuolta tällainen hallin alle. Oi, että komediumia. Ai. Se kuuluu, se on pakko tehdä. Vaan sikaa odottaa. Mene sinne pöytään ja kysy, onko kaikki hyvin. Ja sen jälkeen ota silleen väkisin selfie Aran kanssa. Maistuuko teille hyvin? Haluatteko jotain juomia lisää? No vettä. Okei. Ottaa. Yes. Kaikki muuten. Joo, tää on ihan superhyvää. Maistuu. Kiva, että tykkäätte.
Meiksi poseeras siihen vielä? Oh my god. Kyllä kohti maalaisi oikeesti. Tällaisessa paikassa. No vaan. Tuossa voisi laittaa melkein palautetta, mutta ei joku niin paljon haittaa. Nee. Tää on just tämmöstä, että sä oot lääkäri, sä oot lennetty. Se on vähän niinku vielä semmoista tällaista niinku... Aamen niinku mood. Joo, just kokonaan, mutta vähän semmoinen niinku jossain syödä. Nee. Hinta on maksettava. Jep. Mitä ihmiset on oikein semmoinen, kun pilahti muuta tilaa? Niin. Oliko se tarkoituksellinen? Vai sai enemmän aikaa jutella sunkaan sen takia? Joo, ei Aralla ole kyllä käsitystä vieläkään. Ei niin todellakaan. Ihan sikaläppä. No pitää laittaa lisää vettä myllyyn. Ara yrittää kuunnella nyt, että rollataanko muitakin. Nyt on side eye, ja aika vahva side eye. Kyllä varmaan läpi pohjaiplaisi minun herra. Taitaa olla ihan positiivinen. Niin. Mites sä toisit vaikka cheek? Ettei sä nyt voi kääntyä. Vertaisko Ara just cheekki, bossia ja... Syökö tää sun sipuli? Ja en syö, etkö syö kyllä säkään. Enkä. Mella sanoi, että ei saa syödä valkosipulia. Ei voi pustailla tämän jälkeen. Oli kyllä hyvä. Oli kyllä vitsi, mä oon täynnä. Okei, seuraavaksi hainitte ruuat ja kysy, miksi sä et oo täällä Ninon kanssa. Täällä alkaa olemaan valmista. Joo. Kyllä. Maistuuko teille hyvin? Todellakin. Oli ihan sika hyvä. Hei muuten, minkä takia sä et ole täällä Ninon kanssa? Ettekö te ole aina niin kuin yhdessä? No ei me ihan aina olla, mutta aina välillä, mutta ei nyt aina. Okei. Teidän videoista vaan tullut semmoinen Niin, kuva, ehkä että... joo. Kyllä Nino itse asiassa lähti Seinäjoelle nyt, niin se ei sen takia myös. Okei, joo. Huomenna me nähdään kyllä. Mäkin näin Seinäjoelle huomenna. No, haluaisitteko te jotain jälkiruokaa? Joo, kyllä jälkiruokia. Okei, joo, mä tuon teille listakko. Kiitos. Kerro, että talo tarjoaa jälkkärit, koska Arttu Laitinen on täällä. Joo, tässä on tosiaan nyt semmonen juttu, että tietenkin talo tarjoaa teille jälkiruokaa, kun Arttu Laitinen on täällä. Okei. Ja totta kai saatte ihan rauhassa valita sieltä mieleiset. Kiitos, kiitos. Arttu Laitinen on tänään täällä. Nyt se tekstaa taas Ninolle. Ei jotain hyötyä siitä. Niin, mä tein lahjaa. Mitä vissiä? Tää on vähän menetetty paikka. On rakkuun vasta jäänyt viesti kyllä. Otitko se? Miten sä kerkesit ottaa tuon? Ara äänitti ton! Ara äänitti ton! Oikeesti! Ara äänitti ton! Mitä? Kyllä se ite menee jostain palkasta vai miten käy menee. Niin. Oi ei. Tää oli kyllä vähän vitsiltä ottaa. Ota heidän jälkkäritilaus seuraavaksi. Sen jälkeen ehota Aralle jotain uutta videoideaa. Se niin. Onko jälkiruuat jo keksitty? Joo. Mä voisin ottaa tuon After Eight. Mä menen samalla. Yes. Onko siellä mitä kahveja? Ehkä tommoitten After Eightin kanssa joku peruslatte voisi olla ihan toimiva. Joo. Latte kuulostaa Latte käy. hyvältä. 2 siis latte. Joo. Hän näin. Kiitos. Hei muuten, onko sä ikinä miettinyt, että sä voisit laajentaa niitä sun videoita, niitä extreme-juttuja? Koska Joo. nythän niinku kaikkialla netissä pyörii ihan sikan niitä, tietääksä niitä pyöriä, jotka menee ihan hulluja mäkeä, ihan hulluja reittejä. Niitä on ihan sikana kaikkialla. Joo. Niin tommoisen Mustavuorelle voisi mennä kuvaan semmoista. Alamäkin pyöräily vai? Niin semmoista, Joo. että mennään ihan johonkin hulluihin paikkoihin pyörällä ja Niin totta. Ehkä sitä voisihan sitä. se kannattaa miettiä. Joo, nää mietin kyllä. Miksipä ei? Oikeesti. Laita nyt vaikka nauhoitus päälle, että sä saat kaikki. Totta. No ei oikeesti. Totta. Ja taas puhelin. Oli kyllä ihan erilaisesti tähän voi, kun mä ajattelinkin. Ai mikä? Mutta ei lounas. Se on vaan toinen hauska. Kyllä sillä olisi ihan chilli olla myös ihan rauhaskin. Niin, että alkaa nyt maalais oikeesti. Ara vaan jännittää, että tuleeko se nyt taas puhumaan. Ara haluaa jo pois. Saa kyllä olla. Oikeesti anna nyt olla. Onks toi nyt ihan niinku perus? Ei, mutta en mä nyt halua, kun sun kaikki keskittyminen menee nyt siihen. Joo, no ainakin niitä paikkoja, mistä on tavallaan hauskaa. Tästä mä oon kuullut, kerran tästä veksinä ja saatana, kun näytän paikan tyyppejä. Ensin kohtuutellaan taas. Ootatko sä sitä jo? Ara pelkää jo syviä. Vie lusikat pöytään, mutta älä tee mitään, äläkä sano mitään. Tässä on lusikka. Kiitos. Hei. Olis tää se Justin Bieberin joululaulu? Karmiva. Just. Oi, Pyydä nimmaria käteen. Oi, kiitos. super. Ja tää voi olla ehkä vähän kiusallista, mutta hei, saisinko mä sulta nimmari? Joo, totta kai. Joo, mulla on tässä kynäkin valmiina mukana. No niin, hyvä. Kysy siltä vinkkejä kartsan tekemiseen. Mä oon siis ite
Mulla on tosi pitkä joogatosta. Niin mä sitten kesällä rupesin harjoittelemaan sitten näitä uimahyppyjä. Ja sitten se vähän kuului siitä kartsasta. Niin sitten mäkin aloin treenaamaan sitä niin kesällä. Mut sitten mä niinku just mietin, että kun mä oon näin, pitäisikö mun käsien ennemmin olla tälleen suorassa vai niinku nyrkissä? Nyrkissä kyllä kannattaa pitää. Okei. Joo, se on ranteillekin parempi. Kiitos näistä vinkkeistä. Joo. Ja nauttikaa. Joo, kiitos. Semmonen juttu vielä. Mun uusi merch, tää tracksuitti, on nyt saatavilla osoitteesta viksi.fi. Otatteko te näiden kahvien kanssa sokeria? Mä määrän ne kaksi. Ei tarvii, joo. Yes. Mä luulen, että toi on hyvä tollasena. Kiitos. Aiotko informoida jokaisen liikkeen sinne vai? Sait hienon jälkkärin, Arttu. Joo. Joo, maa kutsuu. Ara puhelin pois nyt. Ei oikeesti. Tästä voisi tehdä montakin. Näistä Nella yrittää puhua Aralle, mutta Ara ei kuule mitään. Toi on jotenkin hauska. Hänen muut siellä. Niin. En mä tiedä. Pian loppuhuipennus ja sitten mennään yllättämään Ara. Eiköhän seuraavasta ole. Nyt sä odotat. Ei kun sä olet mulle koko ajan next level. Onko nyt vähän ärsyttävää? Niin kun nykyis meni niin yli, niin se on No joo. mieluummin silleen, kun taisi vaan ihan vähän. Mut se on aika kasuaalisella alkuun, että vesikauha. Okei Silja, mene sinne pöytään väkisin ja kuvaa video ja esitä, että se on sun ja Aran yhteinen YouTube-video. Mutta sä olet itekin siitä kyllä. No niin, moi kaikki. Tervetuloa tänne mun yhteiselle videolle Arttu Laitisen kanssa. Hei, mehän ollaan suunniteltu sitä meidän yhteistä pyörävideoa. Pyörävideo vai? Okei, mennään. Niin, sinne Mustavuorelle. Joo, ne äsken vähän suunniteltiin, joo. Oh my god! Tuolla välissä oli kamera. Tuolla. Ne näyttelee. Niitä ei voi olla normaali. Niitä ei voi olla normaali. Älä tuu. Tää oli ihan sika. Ja Nella on mikitetty. Tietenkin nyt. Nyt tää loppuu, niin se voi mitä niinku nyt on jäänyt tavallaan. Oliko se epene missään vaiheessa? En mä tiedä, koska kyllä niinku melkein tälleen on käynyt. Oi vitsi. Kyllä onnistuitte, kyllä hyvin. Olisi vaikka vielä. Pelkälti vaan lives oikeesti.